No niin, tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa tuhannen tilan spesiaali. Ollaan täällä Kuumaksi Areenalla. Kiitos Kuumakselle siitä, että saadaan tulla tänne. Mulla on erikoisvieras Peetu. Tehdään tänään erinäköisiä haasteita. Joo, moikka vaan kaikille. Missä joukkueessa sä pelaat? Ponnissa. Ollaan Peetun kanssa viestitelty ja saatiin järjestettyä tämmönen yhteinen tapahtuma. Niin mahtava homma siinä ja lähdetään haasteiden pariin. No niin, eli seuraava haaste. Meillä on tuota nollakulmasta maalia. Me käytetään heistämällä ja Petu yrittää vetämällä. Ennätys ja katsotaan paljon se on. Ja sen jälkeen testataan nyrkkeilypalloa, että paljon saadaan siinä molemmat. No niin, ei sitten mulla ei mitään painoa. Kyllä hyvä vai huono, mennä nyt vaarilla mailla. No, tämän mä otaisin hävitä, mutta testataan nyt tuota myrkkelypalloa, että mitä näin. Falling down these lies again. This feeling that I have deep down inside. I just wanna be the one you need. And now I need you by my side. I can't sleep at night. Let's get lost in time. Leave it all behind. I can't get.
Jep, eli seuraavana ylärimas kapa. Hyvä. Eli seuraavana taas joka kulmassa on pallo ja keskellä on pallo ja tulee käytännössä maaliehdustilanne. Siitä saa lähteä kikkailemaan ja vetämään. Tippi kun on tullut se veto, niin siirtyy seuraavaan palloon ja jokainen pallo läpi ja katsotaan monta maalia tulee. Haastetta on tehty ja oli kyllä monenlaista haastetta. Mulla tuli ihan kunnolla hiki tässä ja oli kyllä kiva päivä tänään. Kiitos kun seurasitte sitä ja käykää seuraamassa Veetua somessa. Tuossa linkit siihen ja Veetun oma tili ja tekee hyvää matskua sinne. Tsemppiä Veetun kauteen ja peleihin ja muistahan reenata ja nauttia salikodista. Kiitos. Kiitos.